Moivan kaikille, meikäläinen olet ja oikein paljon tervetuloa meikäläisen uuden videon pariin, joka me kuvailtiin tällä kertaa Katteihin kanssa. Tosiaan Katte on meikäläisen kanavalla vieraillut aikaisemminkin, ei kylläkään näin isolla tilaajamäärällä kuin mitä nykyään on. Äijällä meillä lähestulkoon on 30 000 tilaajaa YouTubessa jo. Silloin aikaisemmin, niin olisiko ollut sillä, että hänellä ei tainnut olla YouTube-kanavaa vai jos oli, niin puhuttiin ihan muutamasta sadasta tilaajasta. Ja oli kunnia pelata Katteihin kanssa pitkästä aikaa, oli tosi hauskaa ja joo, tässä taustalla itse asiassa pyörii meikäläisen aikaisempi video, missä me pelattiin Katteihin kanssa. 4 vuotta sitten, ja siinä kuuluu ehkä tästä taustalla vähän semmoja kaksi pientä helaria, jotka siinä nauttii Minecraftin peluista, ja se on me 2 tosiaan. Ja ensimmäisessä matsissa tässä meni kaikki oikeastaan ihan sillain nappiin, se oli tosi hyvä matsi, ja tokassa matsissa, no sekin meni ihan jees, ja. Toikassa matsissa meikäläisessä on ollut shaderit päällä, joten kannattaa katsoa, jos parempi niin sanottu laatu kiinnostaa. Jos ei varsinaisesti laatu, niin ainakaan hienommat grafiikat kiinnostaa, niin kannattaa katsoa tokaan matsiin asti. Eli videon kokonaispituus tulee olemaan jotain vähän vajaa 20 minuuttia, että tämä on tämmöinen vähän spessu pitkä jakso. Ja mä toivon sen takia, että kaikki, ketkä on katsonut tämän videon, tai kaikki, ketkä aikoo katsoa tämän videon, niin tykkää, tilaa ja kommentoi. Tähän on käytetty huomattavasti enemmän aikaa ja vaivaa kuin aikaisempiin videoihin, mitä nyt muutaman päivän sisään on kerran tullut. Joten jos tykkäsitte, heittäkää peukku, tilatkaa kanava ja jättäkää kommentti. Menkää myös tsiika Katteihin kanava, linkki siihen löytyy tuolta descriptionin puolelta. Ja ei muuta, nauttikaa videosta. Moi vaan kaikille meikäläinen, tervetuloa Hunger Gameseen pariin, pelataan Fallout-mapissa, ja tänään meillä on vieraana Katte. Moro. Joo, moro, Onnet ei muista. Onnet ei muista. Taidettiin tehdä, olisiko viimeisin video, mitä me taidettiin tehdä, niin olisiko ollut 2017 jopa. Sen jälkeen me ei ollut taidettu yhteen videoista. Niin, vai 16 oli se yksi. Minä sinne, mitä on tuo trukki vai mikä nosturi. On siinä vieressä. Niin, nosturihan se oli. DB, lähdetään nosturilla. Niin. Ai. Haluatko mennä suoraan oikealla vasemmalla? Mennään suoraan. Sitten varmaan jotkut ihmettelee siellä, että mun katsoja varmaan kattoo sitten. Niin. Silleen, että pelasin nyt Katteihin jotain minä, niin joo, mulla moti tuli tähän. Ei onneta, ei muista, kun mä tein niitä helarivideoita meidän takana tuolla. Joo. Oota, me saadaan tää. Ai sä jäät fighttaamaan? Jaa! Oi saatana! No venaa sekka. Ja se on tiimi. Kuoli. Joo, hyvä. Mä en tiedä, eihän tehdä sitä. Sillä oli jees, aset. Mut joo, tosiaan kyllä. Oh, täällä on tiimi. Joo, täällä on 3 jättä. Eikö sä oot siellä? Aua, hän jatka laakse meni. Tuli koira jeesaa. Oho, nice. Mut joo, kyllä. Kyllä vain, Katte on pelaamassa Minecraftia. Hävettääkö? No ei sillä, mä oon nyt tapahtunut tulee äijä. Onks sulla mikä ase? Kivipuumiakka vaan. Ota tästä, kivimiakka. Ota, mä sanon tän jälkeen, vitsi jullets. Nyt boostaa, me saadaan tää. No mä en tiedä mikä, mä en tiedä. Yes. Niin, mä oon nyt pelannut täällä, niin kaikki kysyy, moro Katte, kuvatko, ootko tullut takasukkiin minä, ja täältä tulee vielä joku. Lisää porukka. Joo. Kyllä tää on tosiaan hauska silleen kuva, mutta mä viitin ehkä pääkanavalle enää tehdä, mutta voisi tehdä jonkun toisen. Ei tässä pysty nyrkillä boostamaan. Ne ei pysty enää nyrkillä boostamaan. Se oli kyllä hyvä aikaa silloin, kun ei ollut mitään teammodeja ja muita, niin se oli paljon hauskempi. Mennäänkö tänne fighteen? Joo. Ne on meidän takana, niin nää täällä. Oi, kun näillä on hyvät tavarat. Mennään takaa, tulee pelaaja. No tää on tää noobi. Nyt se joo, ihan se oli suomalaiset katsoa video. Katte ihan hukku noobiksi. Ihan butthurt. Mulla on ihan huonot kaamat, käydään nyt luuttaa ne testeistä. Joo. Mulla ei ole ruokaa saakeli. No mulla on sulle yksi kone, jos haluat. No joo, tässä mitä tässä on. No tossa.
Tiesitkö sä katsoa, että mulla on Suomen pisin? Joo, mä tiedän. Paljon masterilla oli, niitä on 200. 200, varmaan reilu 60, en mä tiedä. No. Mutta toi on niinku niin, teekö clickbaitti tota title. Niin joo, jos pitää nyt katsoa etsin, katsoa, että mulla on tää mikki vähän huono, kävi vanhoille vähän. Korsairit on vähän huono, täällä käy korsairin kuulo. Ne ei kestä kerran tippu lattialle, ne meni rikki. Niin. Niin en tiedä, kuinka hyvin on suunniteltu semmoista se, mutta syyttäkäämme siis kuulokkeita. Ne on, se on niiden vika, että ne meni rikki, kun ne putos. Niin joo. Ei täällä ole mitään. Onko tää, kun täältä tulee raajaaja? Mm. 9 pelaajaa. Näkottaa suuppille. Osaat sen, että koordinaatteja, miten näissä muista. 58 miinus 7, en mä tiedä. Me mennään tänne päin. Ehkä joo. Tänne päin. Joo. Ja miinus 27, eli tänne päin. Eli se on melkein midissä. Joo. Mulla ei vieläkään sitä ruokaa yhtään. Onks sulla? No mulla näitä. Ei tässä on muuten. Yes. Tuo on mulla tässä kaksi tällaista raakaa pihviä. No täältä takaan tulee joku yksi, minä ottaa tää. Se oli vissiin tiimi, sieltä tulee vielä kolmaskin, tuli ihan kaukana. Tää on yksi, nää me saadaan. No mut kun siinä on sen tiimiläinen siinä vieressä. Tuli jonkin. No mut ei saa hittää. No käydään ottaa tää jatkaa. Käydään ottaa. Mä tuun täältä toiselta puolelta, messä sieltä. Joo. Mulla taitaa olla barbaaria tällä kertaa. Hyppäilet sinne veteen vielä. Yes. Tulee takaan yksi äijä. Ei haittaa mitään. Vitsi kun mulla ei oo onkeä, sinne jää noin kaamat. Ei jäänyt, mä otin niitä. No hyvä. Tiilankoton, täältä tulee vielä yksi. Mä saan tän. Noi. Juokseeks se täällä vielä? Joo, on tässä. Oi, no niin. Yes. Häh? Eikö mä kuoli? Ai sä kuoli, mä luulin, että tapettiin se. Oha, mä luulin, että me tapettiin se. Ei mitään, mä samaa vähän. Voi jessus. No se meni oikein mainiosti. Full chainit. Onks täällä enää? Onks täällä yhtään no voi tiimiä? Voi jumma, on kaksi tiimiä vastaan siihen. Just juu. Tää tulee menee niin hyvin. Oi, mulla on 3 ironia. Joo, nois. Täällä oli jollain niitä iron chest-plateja niitä. En mä tiedä missä ne on. Pitäisikö mun 3... kahden tiimin, joo. Mä kuulin 2 tiimiä vastaan minä. Joo, joo äsken oli, mutta ne kuoli vissiin. Onks ne missä? Näetkö sä missä ne pelaajat menee? Ootas. Joo, ne on midis, ne on täällä. Joo, tulee midiin, no niin. Midis. Mistä päin ne tulee? Tuolta. Joo, siinä. Just juu. Mä lähden tänne. Mä lähden ylös. Yes. Ja nyt en sanotaan katkaamaan. Sharpness siinä. Ne tulee molemmat sieltä ylhäältä. Voi tiputa ne jollain. Pränkkäät vähän, kato. Noniin. Hyvä. Tiputat ne alas sieltä. Yksi. Ei mä kuole. Ei mitään. Gee. Oi. Mennään suoraan seuraavaan peliin vielä. Moro vaan ja tervetuloa tosiaan toisen matsin pariin. Mihin suuntaan me lähdetään katte? No sun taakse. Mun taakse, okei. Okay. Hyvä, koska mä en nähnyt yhtään missä tuota sä olit, koska yes. Mulla oli latautu shaderit just. Mulla on sulle puukirves, jos ei sulla ole asetta. No mulla on rautakirves. Nice. Tosiaan tokamatsi vertaan shadereilla. Tässä on tikkats! Joo, se morjesti mua, kiitos yhdessä vaiheessa. Onks toi sinä? Oot. Sulla on puut sit jo. Joo, mennään sit tänne. Mennään sinne. Ei sitä ehkä tarkoita, että sitä rakenee. Ei, annetaan se olla. Se on hyvä jätkä. Oh. Joo. Kyllä vaan. Miten sä muuten päädyit tekemään tämmösiä niinku hirveen editointipommivideoita. No meitä tuli vaan motii sille. Nykyään mä nyt teen tosta mopo sit, kun mä saan sen auton, mä voin siitä tehdä sitä. Ai jaa, millaista autoa sulla tulos?
No en mä vielä tiiä, mä vähän nyt hetken äitin autoon, mutta kokeen on se kortti varmaan. Siis onko sulla kortti vielä vai ei? Ei vielä, mutta mä käyn just tällä hetkellä sit koulu. Täällä on äijä. Okei. Okay. Mulla itse tuli tossa kesällä, tuli auto- ja moottoripyöräkortti hankittua. Nois. Tää on yksin tää jätkä. Joo. Shiftaa jossain tos. Joo, mä oon tulos. Ai sä lyö sun koira. Ai saakeli, mutta on niin hyvä. Noin. Toki yksi huolta. Anna vähän kaamaa, oliks se chestplate. Joo, kiitos. Siinä on maas. Yes. Joo. Onko ruokaa mulla ei ole yhtä? On, totta kai. No tästä ottaa ja tosta otan noin. Mulla on 3 porkkana, mä pärjään niillä. Joo. mulla on kivimiekka sulle, jos sä haluat vaihtaa siihen vielä. Me aloitaan aina vaan. Tosta. Hei, mennäänkö tuonne näin eteenpäin, jos enchantin teipu? Eikö täällä se täällä ei tainu hiekkasaari, vai ollaanko ihan väärässä? Me ollaan ihan väärässä paikassa. Eikö ei tää olekaan siellä? Se on tuolla päin. Voidaan sinne päin periaatteessa havuttautua, koska siellä on aika paljon pelaajia yleensä. No joo. Niin voidaan käydä siellä kattomassa ja kurkkimassa. Mut joo, ite ostin tommosen kotarin. Ei enää niinku mopoilu ei kiinnosta, niin mä ostin 390 duken. Nois. Se on 0-105,6 sekuntia vissiin. Nois. Se on ihan näppärä. Ei uuma. Kyllä. Ja sit mä ostin autoksi, mä hankin tommosen niinkin legendaarisen kuin Toyota Celica. Joo. No. Vuoden 95 auto. Nois. Itse en nyt vielä tiedä minkä, mutta toista. Täällä joku saari onkin tuo. Joo. Hankin joku tosi vanha auto, ne on hyviä. Niin joo. Tästä voi hypätä vaan alas, kun ekstras on näin. Joo, tossa kohta ainakin. Älä nyt ihan suoraan kokonaan alas asti hyppää, koska muuten... Täällä on äijä. Yksi. Joo. Tää on vähän huono tää shaderi täällä pimeässä, mä en sit näe kohta kauheasti mitään, mutta... Toistaiseksi ne... Ei se näe vielä meitä. Nice. Noi. Nice. Tossa tuli sielike. Tossa on tavaraa sulle, jos haluat jotain. Joo. Käy nyt ensin, tai se on tuota aloita. Roskii vaan nopea. Missä tässä oli niitä crafting tableita? Tossa. Mä tein äkkiä tässä itse. Sharpness yksi sitten supli tuli. Joo, mennään hakemaan supli droppi kanssa. Venaan mä käyn enchanttaa vielä, koska mä otin vaan tossa tosiaan noita... Joo. Tein arveita. Bane. Vitsi, mä enchanttasin itselleni Bane of Arthadux. No ei. Onks sul leveleitä? Hei varo, joku bova. Mis bovata? Mä en huomannut. Vissiin tuolta ylhäältä. Mä en ihan varma. Povattiin koiraa siin. Jep. Nyt mä rupeen taas näkee, kun tulee aurinko. Jep. Mulla on nää täysin nää kirjekartas normaalisti. Niin mullakin normaalisti ois, mutta... Mulla on toi shaderi, niin se ei oikein toimi. Joo. Mut pikkunen upgrade muuten silloin kun mä vaihan sit mun ripulikoneesta. Mulla on ikävästä, kun mä saisin pelata niin hyvin sille. Oi juu. 20 FPS:llä aina kun kuvailin, niin se oli ihan parasta. Ol. Se tuli minne? Tänne oikealle jonnekin vai? Katsotaan ne. -6 ja -56. Mä olin tää parkouri aina kusintajia. No tossa, eikö sitä ole lootattu? Ei. No niin, tänään testi. Nice. Timumiakka ja testplate. Tässä siellä vaikka toi. Nice. Kiitti. Joo. Oo. Mihinkö me mennään? Täällä on 5 pelaajaa jäljellä. Hei, mulla on muuten sellaista Sarpes-miakka tää. Nice. Niin oli, yes. Murhoin antaa siinä. Me ollaan ainoa tiimi jäljellä. Jep, sit täällä on. Okei, no nice, me voitaan tää ainakin. Mä en oo noin varma. Onko kompassia vai ei, missä mulla ne hiihtää? Mulla ei oo kompassia. Saisi me syöttää sun koiraa. Katsotaan. Joo, täällä on yksinään joku. Sirtsu, joo. Niin.
Voi Sirtsu sentään. Sitten sieltä tulee vastaan yksi äijä. Joo, ei mikään ongelma. Noni. Ai vitsi, toi näytti lyövä hirveän kaukaa. Onko se heittää TNT? Sitten tuolla on pikkatsi tuo. Mulla on ne käy. Takatua! Ai jaa, voi perhana. Mä juoksen, mun pakko juosta. Varo, tikkatsi tulee. Joo, mä etän TNT, porttakaa. Joo, mä etin TNT. Mä nyt reg, noni. No ihan sama kuitenkin saatiin tää peli varmaan. Ai, en tiedä. Mulla on lovi. Pakko rakennaa. Okei. Okay. Haha, mä pääsin tänne midi. Joo, ne tappelee keskenään vissi. Eiku nyt se tulee sinne. Lähtee tonne ja tikkaat siellä lähtenyt. Okei, okay, mun on pakko mennä tänne pitää tätä. Mitä? Tikkat, sä otan tätä etsiä vähän, no niin hyvä. Pakko saa yks voittomatti tähän. No niin, hyvä, jes. Eli tuo tikkas johon luovi käy tähän vetää bugit. Ei, mä en oo näin huono bovaa. Kyllä mä näköjään oon. Ultimaatti miekka, nice. Tosta noin. Missä se on? Ne menee tonne ylös, ei kannata ehkä mennä, varmaan joku bravuri. Ah, sieltä taitaa olla. Se haukkuu meitä tuolta chatissa. Jep. No mä katsoin, että hän oli rautahost. Sano vai, jos se tulee. Joo. Rautahost taas. Missä se vetää? Joo, se on midis nyt. Häh? Se on nyt midistä. Ah, tossa! Niin. Niin voitat nyt. Yes, GG! Saatiin me se sittenkin. Se jep. Voitto siitä. Hei, nyt tähän väliin mä heitän itse asiassa itteni hubiin tästä. Mä menen juttelemaan tänne. Nättejä ja kivoja ja muuta. Elikkä tähän väliin tästä videosta mä toivotan kaikille oikein hyvää uutta vuotta. Kiitos kun katsoitte. Toivottavasti tykkäsitte. Jos tykkäsitte, muistakaa heittää peukku tälle videolle. Tähän käytettiin oikeasti ihan hirveästi aikaa ja vaivaa. Pelattiin 2 peliä putkeen. Se oli aika lailla siinä. Joten joo, ei mulla oikeastaan ollut muuta tälle videolle. Joten jos tykkäsitte, heittäkää peukkuja ja tilatkaa kanavissa, että vielä tehnyt ja. Mulla ei ollut muuta. Hei, joo, kommentoikaa sanotte lisää. Mä nyt voin tehdä, voidaan tehdä tätä. Ai joo. No niin, no mut sehän käydään. Tai voi aina kuvailla väliltä, että niinku lisäys. Tai haluutte, niin kommentoikaa sinne. Joo, no niin, hyvä. Elikkä sieltä tuli katseltavia vielä terveiset ja joo. Me nähdään seuraavan videon parissa, että jos olisi siihen asti. Heipä hei ja oikein hyvää, mikä pyhä nyt on, pääsiäistä. Hei hei! Joo, moro.